Silloin kun ihminen ei ymmärrä joutuneensa kusetetuksi, kusetus on onnistunut. Yhteiskuntasopimus on hyvin onnistunut kusetus, jonka tarkoituksena oli turvata yksityisomistus tietyille suvuille. Ihmiset saatiin uskomaan, että heillä olisi jotenkin yhtäläiset mahdollisuudet yksityisomistukseen. Ne saatiin jopa luopumaan vapaudesta ja etsimään näennäistä vapautta yksityisomistuksen kautta. Samalla ihmisistä itsestään tuli järjestelmän kautta hallittavaa yksityisomaisuutta. Suurin osa ihmisistä ei tajua tästä mitään. Loput hiljennetään. Asioita tulee joskus tarkastella pintaa syvemmältä. Kansalaisuuden kohdalla tämä tarkoittaa tutustumista yhteiskuntasopimukseen. Historia on nähtävissä syy-seuraussuhteiden jatkumona, missä aina tavalla tai toisella on läsnä myös kehitys. Tästä johtuen yksittäisiä tapahtumia on aina tarkasteltava myös osana laajempaa tapahtumasarjaa. Yhteiskuntasopimuksen osalta voimme havaita, että ihmiset ovat aivan kirjoitetun historian alkutaipaleilta saakka järjestäytyneet yhteisöiksi. Jonkinasteinen yhteiskuntasopimus on näin ollen aina ollut läsnä elämässä ja tulee varmasti olemaan myös tulevaisuudessa. Yhteiskuntasopimuksen perusta on yhteisöissä. 1600- ja 1700-lukujen kuluessa yhteiskuntasopimuksen idea kehittyi siinä määrin yhteiskuntafilosofisessa kontekstissa, että se loi pohjan valtasuhteiden kautta muodostetulle järjestäytyneisyydelle. Tällainen järjestäytyneisyys ei muodostunut yksinomaan lainsäädännöllisin keinoin, vaan pikemminkin monen tekijän summana. Voidaan puhua jopa järjestäytyneen yhteiskunnan illuusiosta, jonka muodostaminen edellytti erilaisten hierarkisten rakenteiden muodostamista ja kehittämistä. Toisin sanoen kahdesta ihmisestä toinen piti saada kuvittelemaan itsensä valtakoneiston edustajaksi ja toinen vallan alaiseksi. Tällä tavoin valta myös näennäisesti hajautettiin
mikä osaltaan piilotti todellisen hallitsijan. 1600-lukua voidaan pitää selkeänä askeleena kohti pakollista kansalaisuutta. Luonnontilassa vallitseva sotatila oli mahdollista päättää vain luovuttamalla yksilöiden vapaus suvereenin käsiin. Ajatusta perusteltiin järjellä. Vahva suvereeni pystyisi turvaamaan yksilöiden turvallisuuden ja elämän jatkumon. Ihmisille luonnostaan kuuluvia oikeuksia alettiin kirjoittaa laeiksi, mikä vahvisti yhteiskuntasopimuksen asemaa etenkin 1700- ja 1800-lukujen aikana. Synnyinpaikkaan perustuva alamaisuus oli historiassa entuudestaan tunnettu. Mikäli lapsi syntyi kruunun mailla, oli hän kruunun alainen. Yhteiskuntasopimuksen kehittyminen 1600-luvun Englannissa käynnisti uuden aikakauden, joka sitoi yksilön entistä tiukemmin osaksi yhteiskuntaa. Mutta onko tämä se kehitys, mitä me ihmiset todella haluamme? –1700-luvun lopulta alkaen Eurooppaan levisi ihanne, jossa parlamentti sääti lait ja tuomioistuimet sovelsivat niitä. Ranskan vallankumouksen jälkeinen kaos jätti osan ihmisistä ilman valtion takaamaa turvaa. Kansalaisuudettomuus nähtiin uhkana sekä hallinnolliselle järjestykselle että yksilölle itselleen. Ranskan siviililaissa vuodelta 1804 täsmennettiin kansalaisuuden määräytymisen edellytyksiä ja rajoitettiin mahdollisuuksia luopua kansalaisuudesta. Nykymuotoisen orjuuden kultakausi oli alkanut. Järjestäytyneen yhteiskunnan oli määrä lopettaa luonnontilassa vallinnut jatkuva sotatila. Yhteiskuntaan kuuluminen ei kuitenkaan poistanut sotia, vaan pikemminkin lisäsi niitä. Jos yhteiskuntasopimus ei vastaa tarkoitustaan, voimmeko purkaa sen? Olen Riku Auvinen ja mä yritän luopua Suomen kansalaisuudesta. Tämän prosessin tavoitteena on yhtäältä osoittaa konkreettisesti se, että kansalaisuus on nykyaikainen orjuutuksen muoto. Toisaalta tällä prosessilla pyritään myös kehittämään yhteiskuntaa yksilöille paremmaksi. Kansalaisuuden tulee olla oikeus, ei velvollisuus. Kysymys on lopulta siitä, kenellä on määräysvalta rajoittaa yksilön kokemusta kehossa. Onko se valtiolla vai onko se yksilöllä itsellään? Ja tällainen rajoittaminen tulee aina perustua johonkin. Vapaus on niin ultimaattinen perusoikeus universumissa, kaikkeudessa, että sen rajoittaminen käy lopulta aina todella hankalaksi. Kokeillaan siis, miten järjestelmä vastaa. Meillä on prosessit käynnissä, verkot vesissä. Onko järjestelmä valmis muuttumaan? Löytyykö selkärankaa muuttua vai muutetaanko se pakolla? Keinot on olemassa. Erilaiset yhteiskuntasopimusteoriat saavat toistuvasti kritiikkiä osakseen.
Ja jos mietitään vaikka Rousseaun näkemyksiä, niin hän ei olisi pitänyt edustuksellisen demokratian mallia edes hyväksyttävänä, puhumattakaan Euroopan unionin laajuisista toimijoista, joita Rousseau olisi pitänyt orjuutuksen muotona. Yhteiskuntasopimus tulisi aina olla mahdollisimman paikallinen, jolloin yksilöt voisivat selkeästi kokea kuuluvansa osaksi yhteisöä. Koska juuri tuo tunne siitä, että yksilö on osa yhteisöä, on koko sopimuksen hyväksyttävyyden edellytyksenä. Voisi jopa olla parempi puhua yhteisösopimuksesta kuin yhteiskuntasopimuksesta, koska yksilön on helpompi kokea ja mieltää olevansa osa pienempää yhteisöä kuin osa laajalle levinnyttä yhteiskuntaa. Tämä johtuu juurikin yhteenkuuluvuuden tunteesta ja yksilön kannalta paremmista mahdollisuuksista vaikuttaa elinympäristöönsä, itseensä ja lähipiiriinsä. Ja tällainen ei voi toteutua riittävän hyvin, aivan kuten Rousseau havaitsi, missään muussa kuin aidon demokratian mallissa. Ja tästä johtuen Euroopan unionin kaltaiset laajat toimintaympäristöt kohtaavat jatkuvasti sisäisiä haasteita. Mikäli yksilö voidaan sitoa kansalliseen toimijaan, voidaan yksilö sitoa myös ylikansalliseen toimijaan. Maailmanlaajuisen järjestäytyneisyyden turvaamiseksi ylikansalliset toimijat voidaan sitoa noudattamaan ylikansallisten toimijoiden määräyksiä. Katkeamattomassa ketjussa vallan todelliset kasvot piiloutuvat rajoittuneen mielen ulottumattomiin. Kun valinnanvapaus puuttuu, jää jäljelle vain totuus, jota harva haluaa lausua. Olemme kaikki orjia. Varasimme sisäministeriölle ja maahanmuuttovirastolle tilaisuuden tulla kuulluksi kansalaisuudesta luopumista koskevassa asiassa. Emme kuitenkaan saaneet vastausta. Vaihtoehdoksi jää sovittaa avainta kansalaisuuden muurissa olevaan porttiin.